Elävien kylien kerho on kylää elävöittävä tapa harrastaa. Tässä mallissa nuori, ikäihminen, perhe ja perheetön, vanha ja uusi asukas tekevät ja luovat yhdessä jotakin uutta vapaa-ajallaan. Ilman kynnystä, ilman vaatimuksia. Helku ry tuo Hankasalmen kyliin uudenlaisen monitaiteellisen harrastusmallin, joka yhdistää sukupolvet, kylien unholaan painuneet tarinat ja kylien hengen, ja samalla synnyttää uusia tapoja saada elinkeino maalla. Mitä kerhoidea on siis konkreettisesti? Mallissa kehitettävä monitaiteellinen kerho ei vaadi sitoutumista. Ihmisiä ei kutsuta kokoontumistiloihin kuntakeskuksiin, vaan harrastus viedään kyliin, sillä paikallinen kulttuuri on mallin keskiössä. Elävien kylien kerho avaa ensin kylissä järjestettävillä kyläkävelyillä oven alueen historiaan, perimätietoon ja paikallisiin tarinoihin, kerää talteen kylien kulttuuriset ja yhteisölliset vahvuudet. Näistä ammentaen perustetaan kiinnostuneihin kyliin kerhoja, jossa vietetään aikaa yhdessä, opitaan ja luodaan uutta. Kerhojen tavoite on herättää kylähenki, mutta taustalla on vahva tarve löytää keinoja hyödyntää kylien kulttuurista osaamista. Käytännössä kerhoissa siis pohditaan tapoja löytää tuosta osaamisesta ansaintamahdollisuuksia maaseudulla ja valmentaa kyliä eteenpäin osaamisen hyödyntämisessä. Monitaiteellinen Hankasalmen elävän kulttuurin yhdistys Helku kouluttaa paikallisia taiteenalojen osaajia vetämään kylien harrastamisen mallia. He eivät ainoastaan tee mielekästä kerhoa, joka tuo kyläläiset yhteen, mikä sekin on erittäin tärkeää, vaan samalla haastaa kehittämään yhteisestä tekemisestä ja kylän kulttuurista mahdollisuuksia tienata. Kyliä valmentavan monitaiteellisen osaamisen lisäksi Helku etsii mallissa parhaita keinoja tehdä kulttuuria elinkeinona niin, että taiteilija aidosti saa työstään palkkion, ilman että kaikkien tarvitsee perustaa omaa yritystä. Kyse ei ole vain harrastamisesta, vaan kylien uudesta elinvoimasta, jossa kulttuuri ei ole lisä, vaan liima. Mahdollisuus asua maalla.